Halo. Se on jo ollaksi järvettyä uuteen viteen pari. Joo. Näin näytä pestä. Joo. Mulla on taas lähtenyt tuohon ihan oijes. Ja niin. Nyt tällä hetkellä on 98 tilaajaa, et mä tarvisin taas vähän tilaajia, koska miksei mä halusin YouTube-tähdiksi, jolloin olisi jotain, oispa 10K-tilaajaa, olisi tyytyväinen, jos mä saisin. Ei. Te ei suostu millään mun kanava. Ne vaan kunsumatte minut, olette ilkeitä. Sanoisinko. Mut mä teen vaan sitten vaan videoita. En välitä, jos tilaajat tippuu. Tippukoo sitten, ei mua haittaa. Olisi siisti olla joku YouTube-tähti, jolla 100 miljoonaa tilaajaa. Olisi siisti omistaa siinä se luvut kanavalla. Mut tuskin mä tuun saamaan, kun koko ajan tilaajat lähtee pois. Se vähän niinku riippuu teistä, että saanko mä tilaajia lisää vai ei. Et kannattais tilata kanava, jos haluatte. Eihän Unsuba koko ajan. Tuo on vähän tyhmää se Unsuba, minne unsupaaminen, et jos viikkoon tai muutama kuukautta ei tulisi videoita, niin sit varmaan ne tilaa sitten muuten. Jos tulee aktiivisesti tilaaji, niin mä en aju, miksi te ei voi tilata mun kanavaa, jos tai kun tulee aktiivisesti videoita. Voitteko ymmärtää, että mä en voi live-striimata nytten. Ensi vuonna 2021 vuonna tulee live-striime joka päivä. Tänä kesänä ei tule, eikä tänä vuonna ei enää tule, mutta kun videoita sitten kesän jälkeenkin tulee, plus kesäloman jälkeen tulee videoita. Joo, mä päätin siirtää noin. Mä päätin siirtää tosta tonne noin. Julista ja muut sen jutut. Et joo. Pelikanavalla aion vaan striimata tänä vuonna. Niinku silleen. Muuten mahtavaa kesää kaikille. Pitäkää hauska kesä mun puolesta ja täällä minä vaan olen masentunut, kun kaikki kivat jutut peruutus.
Et joo. Mut ei, nävi ei oo. Kai alma. Tässä on koska mä haluun kuunnella musiikkia ja toi joo laittaa. Voi olla, että tänä vaan tulee kaksi videoa. Et joo. Se on sitten. Moikka moi.